Moi. Nyt tulee sellainen video, minkä mä kuvasin jo keväällä, kun mä kävin Tallinnassa Latitude 59-tapahtumassa. Tää on jäänyt multa editoimatta osittain sen takia, että jotain tapahtui mun kameran mikille. Olen yrittänyt pelastaa se, mitä pelastettavissa on, mutta pahoittelen, tää nyt ei ole ihan niinku priimaa settiä. Mutta koska asia oli niin tärkeä, niin tässä se tulee. Mä kävin katsomassa sellaista paneelikeskustelua, että mitä markkinoinnissa on mennyt pieleen vuonna 2017. Ja siellä kolme asiantuntija kertoi niin kuin tavallaan, että joko mitä he on mokannut tai toisaalta mitä he on muuttanut omassa toiminnassaan. Pipedriven Lawrence Brett Stern kertoi aika hyvän niin kuin esimerkin siitä, että hän oli uutena markkinoijana siellä niin ottanut tavoitteen, että lisää käyttäjiä palveluun. Ja he oli tehnyt sellaisen kampanjan, missä he oli tavallaan madaltanut sitä kynnystä, miten pääsee kokeilemaan palvelua ja tehnyt sen mahdollisimman helpoksi sen perustason käyttämisen. Vuotta myöhemmin todetakseen, että itse asiassa se ei ollut hyvä ratkaisu, vaikka käyrät oli näyttänyt hyvältä, että todella paljon tuli uusia käyttäjiä, niin ne oli sitten semmoisia pieniä käyttäjiä, joista ei koskaan kasvanut maksavia käyttäjiä. Eli jos katsottiin, että paljonko oli mainonnalla hintaa sitten per uusi käyttäjä, niin se näytti pieneltä, mutta sitten jos katsottiin sitä lifetime valuetä, niin luvut oli mennyt huonompaan suuntaan. Ja sitten he oli tehnyt semmoisen muutoksen, että nyt he panostaa siihen sen maksullisen tason mainontaan ja yrittää ohjata ihmisiä suoraan maksulliseksi käyttäjäksi. Tämä oli mun mielestä, vaikka tämä oli basickeä, niin ihan hyvä, niin kuin, että tavallaan että pitää miettiä, mitä mittaa. Toinen asia, mitä hän toi esille siinä omassa osuudessa, oli se, että nyt kun heistä on tullut pikkusen niin kuin tunnetumpia markkinoilla, niin se on vaikuttanut heille ihan suoraan mainonnan hintaan. Eli ne termit tai vaikka omat brändijututkin, mitä he on ostanut Googlesta ja Facebookista, hän sanoi, että hinta on viisinkertaistunut sen takia, että kilpailijat on alkanut ostaa samoja termejä, kilpailu niistä hakutermeistä on niin kuin isompi. Eli aika moista, pitää varautua siis, kun suosio tulee, niin pitää maksaa ihan törkeästi enemmän. Kauheeta. Sitten siellä oli hakukoneoptimoinnin guru Eli Schwartz, joka jatkoi vähän tuossa samasta teemasta, että jos on näin kerta, että mainonnan hinta on noussut ja siitä on tullut tehottomampaa, niin mietit, mikä potentiaali, että jos sun mainoksia ja klikkaa 3,4% mainoksen näkijästä, eli click-through rate on reilu 3%, niin mikä potentiaali on sillä orgaanisella näkyvyydellä? Eli 3,5% vaikka klikkaa sitä mainosta, ja sit sä mittaat, mitä ne 3,5% sun saitilla tekee. 97% porukasta ei tuu. Ne ostaa joltain muulta, tai ne menee jollekin muulle sivustolle. Miten sä saisit sen porukan kiinni? Miten sä tutkisit sen porukan käyttäytymistä? Miksi ne ei tullut sinne sun sivulle? Miksi ne ei tullut sun mainokseen? Tää on jotenkin tosi iso kysymys, jota itsekään en ole enää ajatellut. Erittäin hyvä pointti. Ja sitten hän oli vielä kaivannut semmoisen yksityiskohdan jostain, että Google olisi sanonut, että 15% niistä lausekkeista, mitä ihmiset kirjoittaa Google-hakuun, on semmoisia, jotka ei vielä tuota mitään tulosta, niin ne on niin kuin uusia hakuja, mitä ei ole aikaisemmin siinä palvelussa tehty. Ja tämäkin on niin kuin jotenkin semmoista hämmästyä, että tavallaan voi etsiä sieltä semmoisen jonkun nicheen, mihin lähtee tekemään omaa sisältöä. Tai miettii just, että minkälaisissa kaikissa erilaisissa tilanteissa se potentiaalinen asiakas on, mitä se voi yhdistää siihen hakuun, jotain vähän semmoista, mitä ei ihan ekana tule mieleen. Ja sitten toisaalta mobiilin osuus kasvaa koko ajan, eli tämä mobiilinäkyvyys, ja se, että miettisi, että mitä hakuja tehdään mobiilissa, minkälaisissa tilanteissa ollaan, ja siihen kohti tekisi sopivaa sisältöä. Mitä olit mieltä? Herättikö jotain ajatuksia, kysymyksiä, kommentteja? Laita tulemaan.